me halutaan sit mennä. Tää on mun vika tosiaan. Affirm that contract. Vittu sun laitaa, ei näkyy. Target appears hostile. Setting waypoint. Moves in contact. Jos tulee. Vittu tää karri on paska. Tuolla. Foot patrol. Ataan. Mitä? Missä? Going hot. Paloasema tornissa yhtään. Jop. Ei mä nyt, mulla on C4 siit. Mistäs nyt on jengi vittu taas? Se on loadit, jos sä haluttat, että sä oot semmos loadit semmosen. Se on downista sylhäällä. Perkasin sulle. Mä oon tippu alas. Tos! Ja loput kaverit on tuolla tulos tänne. Tulee täältä. Täällä fan. Täällä paitte. Sen kaveri on tuolla alla. Kummalla. You got gas inbound. Safe zone relocated. Tänne kyllä näkee sut. Thank you. Mä juoksen toiseen suuntaan hetkeksi. Peittaa. Kiitos. Noniin, se on siinä.